Tervetuloa Akonime avaraan luontoa. Mulla on tänään kaksi koomikkoa täällä vieraana. Joel Herman, tervetuloa. Kiitos. Ja Henri Daniel, tervetuloa. Päivä. Ja syy oikeastaan, miksi te olette täällä, niin oli se, että te avaudutte jossain Henri Danielin podcastissa. Ja... Oho. Se oli mielenkiintoista, joo. Vissiin, niin. En mä tiedä, jostain syystä vaan niin puhuttiin jostain 15 eri koomikosta ja sitten yhtäkkiä sun nimi pomppasi esiin. Ja mä olin silleen, että hei, Antti, come on, podcast. Niin, niin. Mä oon myös muutenkin antanut sulle shoutoutteja. Niin, no, Joni Suikeli sanoi, että joka jaksossa tulee jotain. Ei kyllä, mä en ole viimeiset kuullut. Mä en tiedä, että Joni edes kuuntelee mukaan. Hyvä, mulla on uusi kuulija. Laskenut, mulla on about 5 kuulijaa, hyvä. Joo, Joni on niistä 20%. Okei, okay, hyvä. Mennään esittelyiden kautta eka, eli molemmat olette stand-up-koomikoita. Joel on tehnyt vähän pidempään, Henry on tehnyt vähän vähemmän aikaa, niin lähdetään vaikka Joelista liikkeelle. Kauan sä oot tehnyt stand-upia ja mitä muuta sä teet? Lähdetään kronologisesti. Mä oon tehnyt stand-upia nyt 5 vuotta. Mä aloitin lokakuussa 2013, tai no silloin oli eka keikka, ja sitten aloin tekemään pikkasen enemmän sitten ehkä silleen vajaa vuotta myöhemmin. Ja sitten jossain vaiheessa oli ihan kauhea keikkatahti, ja nyt sitten tänä vuonna on tehnyt käytännössä aika nada. Että silleen mitä nyt vähän sattuu tulee. Sitten mitä muuta mä teen siinä ohessa, no mä oon sijaisopettaja, mä oon opiskelija, ja sitten kaikkea muuta mitä nyt sattuu tulee. Että vähän silleen joka paikka höylä, mutta mistään ei saa tarpeeksi rahaa. Entäs Henri? No, just tuli 50 keikkaa täytä. Mä itse asiassa kävin mun ekan stand-up-kurssin noin 5 vuotta sitten, mä oon 17. Mut sit mä en uskaltanut lavalle kuin joku 3 vuotta sen jälkeen. Mä oon 20. Sit se meni tosi huonosti, että mä en saanut yhtään nauruja 3 ekan keikkaa. Ei mitään. Siellä on oltu kans. Siellä on oltu. Varmaan jokainen komikko on joskus ollut siellä. Ja sitten mä pidin vuoden tauon. Ja nyt mä oon tehnyt vaan 48 vuotta. Joo. Ja kenen kurssin sä kyllä? Tai minkä kurssin? No mä oon käynyt 3 kurssia. Eka kurssi on semmonen komikko, mistä mä en kuullut vähän aikaa mitään. Aki Oksanen. Joo. Kyllä. Aki Oksanen. Sitten mä kävin Armo Mustosen ja Heikki Viljan kurssin. Okei. Mä tiedänkään, että Aki piti kursseja. Siis, joo. Ja sitä ei nyt vaan vähän aikaa näkynyt. Ei olekaan. Siinä on muita duuneja. Minkä takia te olette päätyneet ylipäänsä tekemään stand-upia? Mulle se oli jotenkin tosi luonnollista vaan sen kautta, että mä oon soittanut musiikkia koko ikäni. Ja siis niin kun mä oon ollut lavalla ennen kuin mulla on muistoja. Elikkä siis niin kun, käytännössä niin kun lava on ollut aina semmoinen toinen koti ja semmoinen, että se tuntuu tosi luonnolliselta tehdä. Ja sit niinku mä olin soittanut bändeissä jonkin aikaa niinku teini-ikäisenä ja sit niinku nuorena aikuisena pikkasen. Ja sit yhtäkkiä vaan ei ollutkaan enää mitään prokkista päällä. Niin sit yhtäkkiä jossain vaiheessa huomasin vaan sen, että nyt kutkuttaa mennä lavalle edes jollain tavalla. Niin sit siinä vaiheessa mä aloin myöskin katsoa stand-upia aktiivisesti niinku YouTubeen tällaisten kautta. Ja niin sit se oli vähän silleen 1 + 1 = 2. Ja sit siinä kuitenkin kesti. Mulla kesti kuitenkin niinku vuosi ennen kuin mä sain spotteita ja uskalsin sit kuitenkaan mennä. Et mäkin oli, Henkka sanoi, että se oli 20, mä olin 21 kun mä aloitin. Joo. Ja nyt 5 vuotta myöhemmin tosiaan. Mielenkiintoista. Henri, minkä takia sä aloit tekemään sitä? En mä tiedä oikeastaan. Sä olet vielä tosi nuori silloin, kun sä oot mennyt sinne ekalle kurssille. Ja on se vieläkin. No ehkä, en mä tiedä. No on näitä nuorempia komikoitkin yhtäkkiä tullut jostain. Mä oon vähän huolissani. Yläasteikäisiä. Mä oon huolissani. Mä en enää voi heittää sellaisia Fortnite-vitsejä paljon. Mitään Fortnite-juttuja heitäkin. Mutta en mä oikein tiedä. Mulle vähän niin kuin sanottiin, että sun kannattaisi mennä jossain vaiheessa. Mä en oikein muista. Kuka sulle sanoi? No mun sukulaiset sanoi aika paljon. Okei. Okay. Että mulla on semmoinen, että mä saatoin sitten jossain pienemmissä porukoissa heittää jotain hauskaa läppää, mutta sitten tuli joku isompi porukka, mä menin ihan hiljaiseksi ja ujoksi. Mm. Että se oli vähän tämmönen
aina mä oon niinku imitoinut ihmisiä tai kaikki hauskoja juttuja. En mä tiedä. Tämä on niin päinvastainen kokemus itselle, kun mulle taas niinku, siinä vaiheessa, kun mä aloin tekemään enemmän ja porukalle paljastui, että mä teen stand-upia, niin se kaikkien reaktio tuntuu olevan silleen, niin kuin, että en mä olisi susta uskonut. Se oli sit silleen, niin kuin, miten tämä nyt pitäisi ottaa, että pitäisikö tämä ottaa niin kuin loukkauksena vai mitä silleen, niin kuin, että hän, etteikö te kuvittele, että mä voisin olla hauska vai mikä tässä on. Ei, mutta siis niin, jotenkin vaan just se, että siinä ei ollut mitään mistään suunnasta, mikä niin kuin, tavallaan mua puski sinne muuta kuin se, että mä itse halusin kokeilla. Onko se muuttunut sit vuosien varrella tai kavereiden suhtautuminen? Onhan se ehdottomasti silloin, kun niin kuin, no, erittäin isoissa lainausmerkeissä ura mennyt eteenpäin ja niin kuin, tullut parempia keikkoja ja niin kuin, päässyt isommille yleisöille ja niin kuin, joskus saanut siitä vähän fyrokkaakin ja tolleen, niin sit porukka on alkanut katsoa silleen, että wow, toi oikeasti tekee. Ja samaten myöskin ylipäätänsä just vaan se, niin kuin se työmäärä, mikä siinä on panostettu, niin sit aluksi oli silleen, että okei, no joilla on joku vaihe päällä. Mm. Että se nyt tekee tota vähän aikaa ja sitten yhtäkkiä silleen 500 jotain keikkaa myöhemmin silleen, että okei, sä selkeästi haluat tästä jotain. Mulla on tämmönen kiva huomio, mä huomasin, että tässä on 50, 100 ja 500. Hei! Mä oon tehnyt 50, Antti 100 ja Joel 500. Mm-hmm. Aika hauska jana. Ja niin kuin, nyt kun miettii silleen, se 50 keikkaa, niin kuin, että pääsi 100, niin se on itse asiassa tullut tosi nopeasti ja se tuntuu, että ei ole tavallaan oppinut välttämättä ihan hirveästi, mutta sitten kun katsoo taas vanhoja keikkoja 50 keikkaa taaksepäin, niin huomaa, että on sitten niin kuin jotain oppinut. Mutta sitten toisaalta taas toiseen suuntaan, niin kuin en mä voi kuvitella, miltä tuntuu, kun 500 keikkaa tehnyt. Varmaan tosi erilaiselta. Mutta se kehityshän on niin kuin kääntäjän eksponentiaalista, että totta kai se on aluksi niin kuin tosi räjähdysmäistä ja sitten se, niin kuin, niin. Että se pikkuhiljaa koko ajan ehkä pikkasen enemmän ja enemmän, mutta kuitenkin ei samalla tavalla kuin silloin aluksi. Että sillä, että jos mä mietin itteeni vaikka niin kuin keikkojen 0 ja 100 välillä niin, ja sitten taas 100 ja 500, niin kyllä se ekat 100 on ollut se, mikä on mulla opettanut kaikista eniten kuitenkin. Jos miettii sille just tuosta näkökulmasta, niin mitkä on ollut isoimpia oppeja? Jos Henri aloittaa vaikka se, että niin kuin, mitä sä oot oppinut nyt 50 keikan jälkeen, mikä on iso oppi? Et jos sä näkisit sut kahden keikan jälkeen nyt tuolla, niin minkä sä haluaisit kertoa, että eipä näin? No, olisin ehkä enemmän, no mukaan haluamaan itteni. Mä aika paljon, kun mä aloitin, mä yritin vältellä kertomasta jotain hauskoa juttua. Mä en tiedä miksi, mä vaan tein sitä, että mä jotenkin huomasin, että mulla oli jotain juttu, mitä mä en sit viittinyt kertoa lavalla. Ehkä siinä on aika semmoinen pelko, että tulee niinku... Jengi nauraa. Tai ei naura, vaan niinku, että se ei toimi. Se on, että sä uskot, että se on itse hauska. Ja tommonen, en mä tiedä. Niin, että luottaa siihen omaan niinku... hauskuuteen enemmän tai siihen ymmärrykseen, että mikä on hauskaa. Joo, että mulla oli semmoinen hauska juttu tapahtu pari viikkoa sitten. Mä näin Heikki Viljan ja mä ajattelin, että se ei edes muista, kuka mä oon. Mä olin sen komediakurssille. Ei se muassa muista, mä näin sen tuolla Ballhousessa. Sitten se tuli juttelemaan ja sanoi, että sulla on hauska juttu sun isästä. Ja mä olin, että miten ihmeessä voi muistaa mun isästä joku jutun. Ja sitten mä mietin sitä, että mä en olisi kertonut sitä lavalla kertaakaan. Joo. Vaan siellä kurssilla. Ei ju... silleen, että kannattaisi vähän niinku testata enemmän. Mutta mä oon myös tehnyt sitä testaa vähän liikaakin juttuja. Että kun mä oon niin aloittelija vielä, että ei mun ehkä kannattaisi testaa. Että jos mä sanon, että mä minuutteja sitten sillä vaan täydentää. Niin, se vähän riippuu mun mielestä sille, riippuu missä vaiheessa on. Kyllä uusia juttujakin testaaminen on tärkeää alussakin. Mut sitten pitäisi myös hinkkaa se timanttinen, viisiminuuttinen. Että se on vähän riippuu, missä mennään. Mitäs Joel? Mikä... No siis mä vähän niin kuin jäin nyt tuohon vitosen hinkkaamiseen, mutta just siinä mielessä, että jos ne on sun ekat jutut, niin et sä siitä välttämättä timanttia saa. Niin. Että kyllähän niitä niin kuin uusia juttuja kertomalla sit paljastuu, että mitkä niistä on hyviä, mitkä ei. Ja sit silleen pikkuhiljaa saa sen femman kasaan. Että kun tässä on just kaksi eri koulukuntaa, selkeästi niin kuin vinkkinä siitä, mitä aloittelijoiden kannattaa tehdä, eli kertoako niitä samoja juttuja koko ajan, kehittää sitä
freelancea vai se, että kokeileeko koko ajan uusia juttuja ja kehittää sitä kirjoittamista enemmän. Niin. Ja niin kuin molemmat on johtanut menestyjiin tällä alalla. Että ei ole oikeaa eikä väärää vastausta oikeastaan siihen. Ei, ja siis mäkin niin kuin ehkä haen jotain siltä väliltä, koska se, että jos sä kirjoitat vaan uusia juttuja, ja et tavallaan työstä niitä riittävästi, niin niistä ei ikinä tule niinku valmiita. Niinpä. Et väliin näkee. Ja itselläkin on niinku välillä semmoinen fiilis, että no tästä ei ollut kyllä mihinkään, mutta sitten ehkä olisi, jos sitä vähän aikaa työstäisi. Mun mielestä aina pitää kertoa vanhoinkin juttuja. Joo. Koska muuten ei ole mitään referenssiä niihin uusiin. Se on hyvä pointti. Tai on referenssi, silloin se on melkein niinku ne muiden siinä samassa illassa kertomat jutut. Niin totta. Tarkoitin oman setin sisällä. Joo. Et siihen toi on tosi hyvä, kun mäkin olen sitä miettinyt jossain vaiheessa, että pitäisikö kertoa vaan niinku täysin uusia juttuja vai niinku tai miksi kertoa vanhoja. Niin toi on niinku ehkä semmoinen hyvä benchmarkki sitten siihen, että miten mä näen. Niin. Ja niin kun tossa mitä aiemmin kysyttiin, niin kyllä mä olen samaa mieltä Henkan kanssa siitä, että kertoo niitä juttuja, mitä sit itse haluaa kertoa, eikä vaan se, että mikä luulee miellyttävän yleisöä. Mutta toisaalta jos joku sanoo jostain jutusta, mikä nyt ei ole ihan sataprosenttisesti silleen koe olevansa omaa, sanoo, että toi on hauski juttu, mitä mä oon kuullut ikinä, niin totta kai sit kertoo sitä. Mutta siis ylipäätänsä koko ajan itse huomannut, että menen koko ajan enemmän ja enemmän siihen suuntaan, missä mä kerron niin kun just sellaista materiaalia kuin mitä mä itse haluan. Eikä sen suhteen, että mä ajattelen, että no mikäkään nyt toimisi. Ja sitten se toinen, mitä mä itse mietin niin kuin tavallaan siinä kehityksessä, että mikä on hyvä jotenkin muistaa, on se, että ei kannata pelkää muuttujia, mitä tulee keikalla, vaan kannattaa enemmänkin heittäytyä niihin. Koska just silleen, että jokainen yleisö on erilainen. Voi tulla huutelijoita, voi tulla jengiä lavallekin yrittää vetää turpaan, kaikki on koettu. Niin kuin, mut sen niiden tilanteiden kanssa kannattaa vaan elää ja sitten niinku tavallaan, että jos ei mene lukkoon sit niissä, niin sit yleensä se siitä aiheutuu jotain hauskaa. Ne on sitten parempia keikkoja. Et mä muistan yhden elävän esimerkin. Aikoinaan Koivukylässä, ravintola Teemassa, shoutout Itä-Vantaa. Siellä ei ole enää stand-upia, mutta oli aikoinaan ja siellä ei ole enää ihan pätevästä syystä mun mielestä. Se oli pari hierivetäjää. Mä muistan, että Miska veti sitä jossain vaiheessa. Yksi se taisi pistää siellä lapun luukolle itse asiassa, mutta mä muistan, että siellä oli semmoinen ilta, että oli joku 8 open mickia. Ja sit eka puolisko, kaikki sai ihan niinku skeidaa niskaan koko ajan, ei niinku kellään ollut mitään chanceja. Sit mä olin muistaakseni toka niinku tauon jälkeen. Yeah. Sit mä katsoin, että siinä oli joku, mä en nyt muista kuka oli mua ennen, mutta siis niinku joku oikeasti hyvä ja niinku ei mitään. Mä vaan totesin silleen, että settilista, revitään se. Ja sit mä vaan niin kuin, rupesin haukoon päätäni sille yleisölle 10 minuuttia. Ja silleen, en mä kertonut mitään juttuja, mä vaan haukuin kaikkien niiden kotipaikkoja. Ja niin kuin, sanoin silleen, että hei, sulla on siideri tossa, anna mä juon sen. Ja niin kuin, menin pölliin eturiviin juomat ja kaikkea muut tollaista juttuja. Ja sit ne oli 10 minuutin jälkeen silleen, että okei, sä olit hauska. Miskakin tuli sanoa mulle jälkikäteen silleen, että toi hylillä on paras veto. Joo. Se oli vaan se, että ei siinä voinut tehdä mitään muuta kuin vaan niinku heittäytyä. Mut noi on sellaisia, että noista oppii silleen 10 keikan verran, kun noit tulee kohdalle. Niin. Onks toi niinku tavallaan isompi oppi, mitä sä oot saanut? No se on semmoinen, mikä tulee ehkä ekana mieleen. Joo. Ja todennäköisesti tarkoittaa sitä, että se on. Niin, niinpä. Jos mulle tulee jotain muuta mieleen, niin mä sanon, mutta... Mikä teidän mielestä on stand-upista teille niin kuin hankalinta? Ehkä mukaan antaa kaiken irti, se on hankalaa. Tai mä tiedä, ei mulla oikein tule mieleen. Mutta silloin kun mä aloitin, mä muistan, mä halusin ajattelin jopa lopettaa sen takia, koska no, joku vähän vanhempi komikko, miten niin aloitit 50 kannoin vähän, niin kuin joku sanoi noin, mutta mua jännitti niin paljon mennä lavalle. Se oli ihan käsittämätöntä se jännitys. Et mä jännitin niin kuin 8 tuntia ennen kuin menin lavalle. Ja nyt se on käsittämätöntä, se on kadonnut. Mua ei enää näytä yhtään. Joo. Mua jännitti kyllä tää podcast, mutta nyt sehän jännitti. Pitääkin jännittää, niin. Stand-up ajattelin alut ainakin, mutta ei niin kuin. Se oli ainakin mulle, mutta nyt sinut senkaan ainakin
jännityksen kanssa itse. Joo. En tiedä. Osaa sanoa. Onko se muuttanut sun esiintymistä? Onko se huomannut niin tavallaan, että onko sun esiintyminen nyt eri, tai toimiiko se eri tavalla, kun sua ei ennyt enää niin paljon? No mä oon kattonut niitä videokeikkoja ja mä huomasin, että kun mä kuuntelin nauhat mun keikkoja alussa, mä äänetin jokaisen. Ja sit siinä puuttui jotain. Sit mä katsoin videota yhden keikan ja mä näin, että mun asento oli semmonen niin kuin etukyyrissä, mä niin kumarruin tyyliin siellä. Ja sit vähän korjasin sitä. En tiedä. Oon mä vähän muuttanut sitä. Joo. Tulee sen enemmän nauroi. En mä tosissaan. Ehkä vähän. Joo. Ennen mä puhuin ehkä vähän semmosista henkilökohtaisemmista asioista lavalla. Ja sai paljon niin kuin enemmän palautetta joku tuota keikan jälkeen, että olipas kiva veto. Nauroi ei tullut. Nyt ei tule moni keikan jälkeen enää. Se on vähän outoa. Kertoo vaan ne, mitkä on hauskaa. Et siinä ei ollut mitään sellaista niin kuin, ehkä jotain viestiä, mutta ehkä mä vähän sinne vanhempaan pyrin. Niin, pitääkö sun mielestä olla joku viesti siellä? En mä tiedä. En tiedä, onko sillä väliä. On naurumilio viestiä tässä. Niin, ja sitten sillä, että tavallaan viesti ilman nauruja, niin onko se sitten enää stand-upia? Niin, silloin se on saarnaamista. Niin, niin. Kyllähän siihenkin on niinku varmaan aika moni sortunut itsekin alkuvaiheessa varsinkin. Mut sit tavallaan kyllä mulla on ainakin niitä juttuja, mistä mä haluan puhua lavalla niinku ihan henkilökohtaisessakin mielessä ja noin muuten. Mutta ei se ole mitään maailman parantamista, että se on lähinnä vaan silleen, niin kun mä siivoan mun pientä nurkkaa siitä. Mm. Mutta sitten silleen, että sen, kuitenkin sen naurun täytyy tulla ensin. Sen täytyy aina olla siinä tosiaan. Joo, ja kyllä mäkin... jos olisi sellaisia aiheita, että niistä ei olisi mitenkään mahdollista saada naurua, mihin mä en toisaalta usko. Mun mielestä kaikille voi nauraa ja kaikista voi saada hauskaa aikaiseksi. Mutta jos näin olisi, niin sitten mä niitä kertoisin. Niin. Ja kyllä mun mielestä niin ihan loogista, että puhuu asioista, jotka on kiinnostavia ja osa niistä on sellaisia, jotka ehkä tähdätään, niin kuin, että muutetaan jotain. Mutta se, että teki stand-upia sen takia, että haluaa muuttaa maailmaa, että se olisi ykkösjuttu, niin silleen, miksi sä vaan pidät puheita tai tee jotain muuta. Mutta kyllä mun mielestä sisällöllä on niin kuin mahdollisuus vaikuttaa ihmisiin ja se kannattaa pitää mielessä, niin kuin hyvässä ja pahassa, että mitä se sanoo. Mutta onhan se naurut on niin kuin se ensimmäinen juttu. Niin, ehdottomasti. Ja kyllä ne on niin kuin parhaita katsojapalautteita, mitä mä oon koskaan saanut, just nää, että hei, että sä muutit mun käsitystä tästä asiasta. Tai että avasit niin kuin mun maailmaa pikkasen niin kuin tämän asian suhteen. Tai että enpä ole ajatellut sitä tosta näkökulmasta. Kiitos. Mullakin tulee usein pierujuttujen jälkeen niin just silleen, että hei kiitos, että en ole ajatellut tätä. Uusi näkökulma pieruista. Mikä jo sulle on ollut niin kuin hankalinta tai on hankalinta stand-upissa? Ehkä siltikin, niin kuin, tää tuntuu oudolta sanoa niin kuin yli 5000 keikan jälkeen, mutta vieläkin se niin kuin tietyn energian vaistoaminen aina välillä, että onko kaikki nyt ihan niin kuin pitäisi. Onko tämä menossa hyvään vai huonoon suuntaan. Et välillä mulla on myöskin ollut, ja varsinkin jossain vaiheessa, kun mä olin vielä vähän energisempi lavalla kuin mitä mä oon nyt, niin oli usein sellaista, että keikka saattoi alkaa ihan hyvin. Ja sitten oli vaikka 10 minuutin spotti, niin sitten jossain 3 minuutin kohdalla se energiataso niin kun lähti laskuun, ja niin kun koko ajan vähemmän ja vähemmän ja vähemmän, ja sitten mä en pystynyt enää pelastamaan sitä, että sitten se oli sellaista niin kun hidasta kuolemaa loppuun asti. Useita kertoja. Kyllä mä nyt sitä handlaan pikkasen paremmin, mutta se on vielä silleen niin kuin, asiaa, josta mä näen painajaisiin. Sitten ehkä niin kuin, toinen oli sitten jossain vaiheessa, kun niin kuin teki sillä hirveällä keikkatahdilla, niin oli se, että mä myönnän, että jossain vaiheessa joistain tietyistä keikoista alkoi olemaan silleen pikkasen välinpitämätön. Että silleen, että okei, no 10. kerta, kun mä käyn tässä samassa paikassa, että whatever. Että se on mun femma, se on mun seiska ja maasta ulkona sieltä, että mitä väliin. Ja sitten taas vastapainona siihen, että ne niinku todella tärkeät keikat, niin oppisi jännittää pikkasen vähemmän niitä sitten. Jonkinnäköinen tasapaino. Niin. Kerro kuinka monta keikkaa kävit tekemään Siltasessa, koska tämä oli mun mielestä niinku mielenkiintoinen. Joo, ja missä ajassa? Tää hetkinen nyt. Toi timeline on pikkasen hakusessa, mutta mä oon käynyt Siltasessa vissiin 43 kertaa. Oho! Se on yli 40 ja se on alle 50. Joo. Mä oon tehnyt 4. Onnea matkaa. Mutta
Milläkään niinku aikajanalla, koska niinku mä muistan, että mä oon käynyt siellä viimeksi reilu vuosi sitten, eli olisiko niinku syyskuu vai lokakuu 2017. Mutta sitten, että milloin mä aloitin, koska niinku jossain vaiheessa sinne alkoi menee porukkaa, kun Ali tavallaan niinku paljasti sen, kun se alkoi niinku laittaa itseään Facebookissa silleen niinku going to Siltanen open mic. Niin sitten kaikki oli silleen, mikä tää juttu on? Ja sitten Ali oli silleen, että hitto, pitikö teidän kaikkien tulla tänne? Ja siis kyse on siis open mic clubista, tai klubista, missä voi niinku siis tehdä runonlausuntaa, musiikkia, mitä ikinä. Ja sitten stand-up-komikot otti sen jossain vaiheessa NS-tähtäimiensä ja kävi siellä pyörimässä ja tekemässä keikkoja. Joo, mä muistan, että siinä oli se trendi, että jossain vaiheessa siellä kävi niinku tosi moni. Ja sitten lähes kaikki katosi sieltä, koska se silloin se open mic on siinä, että kun se on tosiaan niin kuin kaikkea muutakin kuin stand-upia, joista niin kuin, niistä asioista, mitä siellä voi tehdä, niin stand-up on se, mikä vaatii eniten huomiota yleisöltä, keskittymistä. Ja porukka tulee siltaiseen juttelemaan kavereittensa kanssa, ei katsomaan komiikkaa. Et se, että siellä onnistuu, niin täytyy olla aivan törkeä hyvässä tikissä. Tai sitten jotain niin kuin maagista tai jumalallista väljentuloa täytyy tulla. Mut ehkä se hetkinen, kun mä mietin, se oli alle 2 vuodessa kuitenkin, kun mä tein reilu 40 vetoa siellä. Olisiko ollut melkein 1,5. Mutta se oli aika mielenkiintoista aikaa. Onko sä Antti käynyt siellä itse ikinä? En ole esiin olisi käynyt. Mä muistin, mitä kysyjä oli kysymys, mikä on sun omituisen Siltanen muisto, kun mulla on siis muutama semmoinen aika jännimmäisenä. Mitköhän mä nyt? Siinä on parikin kertaa ollut, tämä on semmoinen, mitä mä en muistele lämmöllä, mutta yhden kerran mä olin niin umpi kännissä, että mä menin sinne Bill Mansillin kanssa. Okay. Ja siis mä olin niin pahoillani tästä vieläkin, siis niin kuin, mä olin samana iltana janossa ja mä olin sielläkin ihan räkäkänneis. Ja mä oon pyytänyt tästä anteeksi aika monta kertaa, mutta siis kuitenkin varmuuden vuoksi. Mutta siis se homman nimi oli se, että sitten janon jälkeen me mentiin Billin kanssa Siltaseen. Se ei mennyt lavalle, mutta se tuli vaan katsoa, mitä mulla menee. Niin sit jossain vaiheessa Bill kävi vessassa ja sit mä olin niinku käytännössä nukahtanut siihen sohvalle, mikä on siinä niinku oven vieressä siinä Siltasessa. Mm. Ja sit joku portsari oli tullut siihen niinku heittää mua ulos. Ja sit Bill oli sanonut sille portsarille silleen, että hei, älä heitä sitä ulos, se menee seuraavaksi lavalle. Ja se portsari oli silleen, että ootko nyt ihan varma tosta? Ja sit Bill oli silleen, katsotaan mitä tapahtuu. Ja sit mä olin kuulemma vetänyt hyvin. Joo. Se oli silleen niin kuin artistin voimalla todellakin. Mutta yleensä ne erikoisimmat Siltasjutut on se, että niin kuin siinä baaritiskillä on porukkaa, jotka sitten niin kuin huutelee tai niin kuin, en mä tiedä, koska ne jotenkin tuntuu, se porukka, joka on siinä baaritiskillä, tuntuu aina jotenkin niin kuin haluavan osallistua siihen showhun ja sen koko muu katsomo on vaan silleen, että ei meitä kiinnosta oikeasti. Mä muistan, mulla oli sellainen keikka Siltasessa, että mä menin sinne ja mä laitoin nimen siihen lappuun. Ja sit mä katsoin, että ei herran jästäs, tuolla mä entäisiin koululaisia, jotka on kiusannut mua. Ne oli siellä niin yleisössä, suuri joukko niitä. Ja sitten tietysti mä voi ei usko, että mä menin nyt lavalle, mitä tapahtuu. Sitten mä menin sinne lavalle ja sitten alkoi niinku taputtaa niinku jee, Henri, nyt nähdään sut pitkästä aikaa stand-up-lavalla. Niin ei sitten tiedä musta mitään 5 vuoteen. Ja sitten mä, sen aluksi meni ihan ok, mutta sitten jossain vaiheessa mä testaan uusia juttuja. Sitten siinä eturivissä on joku humalainen tyyppi, joka yhtäkkiä huutaa mulle, "Boo, you are not funny, bro. Get off the stage." Niin sitten nämä muut alkaa huutelemaan sille heklerille, että onko sä hauskempi kuin hän? Onko sä hauskempi kuin hän? Ja sitten mä kerron sen ainoan hauska jutun, mitä mulla oli silloin. Ja sitten se vähän toi, niin se niin kova toi. Mm. Sitten se sai niin kuin täältä pienet osat niin kuin seisovat uploadit. Mutta sitten mä vaan lähdin mahdollisimman nopea pois, kun se vaikutti vähän vihaseet se hekleri. Se oli vähän niin kuin niitä outoja tilanteita. Tämä oli hauskaa. Jollain on liian iso ego, mutta sitten toinen, mikä kans on jäänyt mieleen, tai itse asiassa käynyt 2 kertaa siellä, että siinä niinku lavasta oikealla, kun on niinku tavallaan lossi, tai siinä on niinku 2 sohvaa, ja sitten se niinku muu yleisö aukeaa niinku aika kauaskin niinku eteenpäin suoraan, niin sitten siitä niinku yhdestä oikealla olevasta lossista on alkanut porukka huutelemaan,
ja sitten samaan aikaan siitä niinku isommasta yleisöstä alkanut joku huutelee. Että sitten mä oon silleen joutunut kääntymään aina 90 astetta kerrallaan ja niinku koettanut saada hiljaiseksi yhden porukan. Ja niinku, se on vähän silleen niinku lautasten pyörittelyä kepeillä silleen, että pidän nyt toinen ilmassa samalla ennen kuin toinen tippuu. Mut silloin kun mä, ennen kuin mä uskalluin lavalle, niin mä muistan olleen paljon Siltasessa. Mä näin Joelin aina siellä esiintymässä. Se oli mulle tosi kiva. Se oli mulle vähän se, että kai mä nyt uskalla mennä tekemään tota. Niin kuin se ei ollut sitä, vaan se oli sitä, että jos joku uskaltaa mennä tällaisen yleisön eteen, niin miksi niinku, miksei kukaan muukaan uskata se. Kyllä mä, niin kuin, sä olet hauska mun mielestä ehdottomasti. No, kiitos. Mutta siis mä nauroin aina, mutta sitten moni vaan räyhäsi siellä. Se oli ihan uskomatonta. Niin siis mun mielestä on tosi tärkeää niin aloittelijalle nähdä hyvä komikko. Vähän niin kuin kokeilemassa uusia juttuja, kun sanotaan sen inhimillisen puolen. Yksi nopea vielä tähän. Tota, mä muistan, että yksi näistä viimeisimmistä kerroista, kun mä kävin siellä joku kerta 40 jotain, niin sitten mä menin, niin kun, mä vaan rupesin improon lavalla, kun ei mennyt jälleenkään hyvin, niin sitten mä sanoin vaan silleen, niin että mä oon ollut, silleen, niin kun, kai te tiedätte, että mä oon ollut täällä silleen yli 40 kertaa jo. Ja sitten mä vaan sanoin ihan läpällä silleen, niin että sitten kun mä oon, sitten kun mä oon täällä 50. kerran, niin musta laitetaan muotokuva tuohon DJ-kopin yläpuolelle ja sit siihen, sen kuvan alle niin kun tulee lainausmerkeissä silleen, että ei taas kerran. Ja sit se DJ-koppi alkoi nauraa siellä. Ja silleen, että okei, kiitos tuesta jätkät. Toi on just hyvä. Ja siis miten me puhuttiin Joelin kanssa, tästä ekan kerran oli sanotaan nyt vaikka nimi muutettu ravintolassa nimeltä Pub Erämies. Niin, oltiin siellä ja Pup Erämies, kuka ei tunnista sitä, salanimi. Niin, mä olin siellä ja siinä vaiheessa, kun koomikot oli tullut, niin yleisössä oli ehkä yksi tai kaksi tyyppiä. Ja sitten mä olin jotenkin tosi maissani siitä ja sanoin sulle jotenkin, että miksi mä teen tätä. Ja ensi vuonna mä enää tuu tämmöisiin paikkoihin. Ja sitten sä olet silleen, että no, haluat kertoa tätä tarinaa, että yli 40 kertaa. Niin kuin lyhyen ajan sisään ja kuitenkin niin kuin samassa mestassa ja sitten mä kysyin sut vissiin, että mikä sua vaivaa? Myös se, mutta että kuinka moni keikka oli hyviä ja sitten sanoit, että se oli niin kuin vaikka 20% ja sitten toinen 20% tai 30% oli semmoiset, että mun ihan ok tai silleen niin kuin semmoista selviytymistä ja sitten se puolet oli niinku ihan hirveetä. Niinku sit tuli semmoinen olo, että okei, että kyllä mä kestän nämä Pup Erämiehet vielä tässä, että ei tää niinku ongelma. Mut mun mielestä tommoset niinku tietynlaiset sotatarinat tai sellaiset, että niinku vähän sama mitä Henri sanoi, niinku se, että näkee pitkään tehneen tyypin niinku kärsimässä ja sille, että ei niinku aina voi mennä tuo hyvin. Kuulostaa nyt vähän niinku. Ei, en mä tarkoita sitä, mä viittasin siihen ja sit itekin. Se on ihan todenmukaista. Ja niinku siis joo, kyllä sotatarinat on aina kivoja silleen, että jossain vaiheessa siitä tulee aina kritiikkiä sit skeneltä silleen, niin miksi te menette vetään stand-upia niinku tollasiin mestoihin silleen, niin kuin, no, että jonnekin sitä täytyy viedä. Mm. Mutta silleen toki niinku samassa huonossa paikassa jauhaaminen nyt ei välttämättä edistä ketään, mutta toisaalta se oli niinku vaan niinku opettavaista mulle ainakin. Ja mä muistan, että esimerkiksi no, tämmönenkin nimi kuin Leo Viking Holmström, niin pari vuotta takaperin silloin, kun no, meillä kummallakin meni, no ei ihan niin hyvin vielä, niin meillä oli tapana just mennä niinku näihin kaikista kauheimpiin paikkoihin ihan vaan silleen, niinku, että no, jos jossain oppii, niin täällä. Ja niin kuin keikka on aina keikka. Et me ei oikein että meillä oli molemmilla varmaan kaksi sellaista vuotta, että me ei oikeastaan koskaan sanottu ei millekään. Joo, ja siis kyllä ja mäkin... usein niin kuin niistä samoista räkälöistä sitten vaan silleen, että Leo saattaa täällä. Ja siis mun mielestä pitää hakeutua vaikeisiin paikkoihin. Ehkä missä mä alan niin kuin nyt olemaan silleen aluksi, niin kuin pitää mennä niihinkin, niin semmoiset paikat, missä ei ole mahdollista niin kuin menestyy, niin tai saada jengiin nauramaan, menestyminen ehkä vähän liioteltu, niin ehkä sellaisia paikkoja pitää sen alun jälkeen vältellä, mutta kyllä mun mielestä niinku alkuun niinku silleen, että sä opit tietämään, että tää on huono paikka, tälleen käy niinku huonoissa paikoissa ja sitten tää on hyvä paikka tai jotain sieltä väliltä. Ja oppii tunnistaa. Niin. Ei se aina toimi, mutta siis ei, suuren osan ajasta. Mutta silleen, että niinku hiffaa, että tällaisia niinku, näin nää heittelee.
Että se on mun mielestä niin kuin tärkeä alussa. Onks tota, sit jos miettii, että toi oli niin kuin, tai puhuttiin siitä, mikä on hankalaa stand-upissa, niin mikä on sit niin kuin silleen teille helpointa tai ehkä semmoista kivointa, mitä te eniten odotatte stand-up-keikoilta tai stand-upin tekemiseltä? Mikä sit niin kuin palkitsee? Naulut varmasti, mutta se on liian helppo vastaus. Pääsee tekemään asioita, mitä niin kuin suurin osa ei sit kuitenkaan. Et, tai siis tavallaan mä jossain vaiheessa huomasin niin kuin olevani, tai silleen, niin kuin, että mä oon aika kakara, koska niin kuin, mä olin siinä vaiheessa tehnyt tosi paljon keikkaa ja niin kuin tolleen, tottunut niin kuin esimerkiksi just artistietuihin ja kaikkea tollaista. Ja tuli käytyä jonkun kerran jossain baarissa, missä mulla ei ollut keikkaa, niin sit mä olin siellä hetkinen, mä joudun niin kuin maksamaan asioista ja niin kuin, saan ihan yhtä huonoa palvelua kuin muutkin. Ja, ei, mutta siis se on yksi. Sitten toinen tietysti on niin kuin, just se, että en mä tiedä, mä oon oppinut itsestäni tosi paljon. Ja totta kai niin kuin, on siinä mielessä niin kuin herkässä iässä vieläkin, 26. Mutta sillä että miettii, että 21-26 mä oon käytännössä kasvanut tavallaan parissa. Mm. En mä tiedä, mitä olisi tapahtunut, jos mä en olisi tehnyt tätä, minkälainen se kasvutarina olisi silloin, mutta kyllä mä koen, että tästä on ollut niin kuin, silleen, hyötyä tavallaan. Oppinut, että minkälaista elämästä oikeasti haluakaan sitten elää. Ja niin kuin parasta itse keikoissa on tietysti se, niin kuin, ne hormonit, mitkä siitä lähtee silloin, kun se sujuu. Ja sitten kun mä tiedän myöskin tässä vaiheessa, kun on tehnyt aika pitkään, niin jos joku keikka menee edes semisti, niin sitten mä tiedän, että okei, mulla on takataskussa nämä pari juttuja, jotka räjäyttää tämän potin. Ja mä tiedän, että ne on tulossa minuutin päästä tai kahden minuutin päästä. Epämalta odottaa ja sitten kun se tulee sieltä, niin se on aina silleen, että hyvä, mä oon tehnyt työni, niin mä voin poistua nauttimaan niin kuin, loppuillasta. Ja kyllä siinä niin kuin, loistavan keikan jälkeen, niin kyllä se tavallaan se hormoniryöppy niin kuin, jatkuu silleen yöhön asti aina, ainakin itselläni. En mä ole samanlaista saanut niin kuin, mistään muusta oikeastaan koskaan. Kyllähän siinä kestää pitkään, kun on hyvä keikka, mutta toisaalta taas myös kestää pitkään, jos on huono keikka. Varsinkin, jos niinku itse mokaa, ei ehkä silleen niinku huono. Siinä ottaa tietoisen riskin, kun menee lavalle. Kyllä, kyllä. Omasta niinku hyvinvoinnista. Mitäs Henri, mikä on nostalta kivointa stand-upissa? Mitä sä ootat eniten? Mä halusin joskus lapsen olla rock-tähti, niin. Tää on vähän niinku mun teeno varoittaa. Mä tykkään esiintyä. Joo. En mä tiedä, en oikein osaa sanoa. Mä en oikein tiedä itekään. Se on vähän sellainen, joku, sellainen aisti, joka kutsuu sua. On se kiva olla huomion keskipisteen. Mm-hmm. Mut joskus mä katsoin sellaisia, kun on näitä, joku muusikko, ja sit se on sellainen kuin singaloon. Yleisö laulaa mukana. Niin mä oon aina niinku kattonut lapsesta sellaisia, että joku laulaa jonkun tietyn biisin mukana ja 100 ihmistä siinä mukana laulaa. Ja se on aina jotenkin tosi siistiä. Mäkin tykännyt siitä sellaisesta ihme niin kuin karnevalistisessa meiningistä. Sun pitää aika tekee stand-upia samalla lailla sille, että yleisö kertoo sun kanssa sitä vitsiä. Niin mä oon merkki se on. mä yritän niin kuin, sitä mä oon yrittänyt. Mä joskus itse asiassa mä olin huolissa, että olis mä tosi kova narsisti tai jotain. Mä teen sellaisia testejä. Sit sä sanot, että mulla on sellainen tosi selvä esiintyjä narsismi, joka käy mulle ihan hyvin. Se on ihan kiva. Voin allekirjoittaa. Kyllä. Tosi kyllä. Kyllä mäkin niin kuin, on se nyt siistiä. On se siistiä. Mulla oli viime jaksossa oli Ursula Herlin vieraana, niin Ursula puhui siitä, kun se oli ollut Logomossa esiintymässä 1200 ihmistä yleisössä. Ai saamari. Ja mä kysyin, että miltä tuntuu, kun 1200 ihmistä nauraa sun jutulle, niin kyllä se kuulemma hyvä tuntuu. Ja sitten silleen, että se ilme oli sellainen, että joo, uskon, se voi olla ihan siistiä. Niin kyllä mä niinku tunnistan itsestäni tollasia, ja ne on niinku ihan egoistisia piirteitä, siis se on jotain hyväksyntää ja sellaista niinku, en mä tiedä. Me ollaan sentään rehellisiä sen kanssa. Niin. Kyllä se niinku, kun joskus, jo tässä mä oon puhunut moneen kertaan, kun ihmiset kysyy, että mistä sä tiesit, että niinku stand-up on siistiä, niin siitä kun hengi nauraa ekan kerran, se on niinku hyvin selvää, että
tätä mä tuun tekemään jatkossakin. Että se fiilis oli vaan niin kuin ihan älyttömän hieno. Miettii mun kohdalla, että mun pesti 4 keikkaa, mä sain tämän nauru. Et sen ekaiseksi on se, tää menee huonosti nauru. Kaikki nauru. Mä en tiedä mikä on niin kompleksi mulla on tämän suhteen. Ne, mulla tuntuu tosi hyvä, kun joku nauraa. Niin on, mun meni 3, joten ei hätää. Mutta siis niin, se on tosi, se on jotenkin tosi tärkeää, että pystyy niin tavallaan nauttimaan täysin rehellisesti niin kuin jostain on niin kuin just tavallaan, että vaikka se sitten olisikin niin kuin negatiivinen piirre tietyssä mielessä, niin kuitenkin, että jos se johtaa tällaiseen kaikkeen kivaan tekemiseen, niin mitäs sitten? Niin, ja sitten silleen, että kun se ei ole, kyllä mä näen niin kuin sen, että kaikki me tiedetään, että se vaatii hälyttömästi työtä, että siihen pisteeseen pääsee, että jengi nauraa sun jutuille. Että se ei ole silleen, niin kuin, että sä teet oikeasti niin kuin aika paljon hommia, ennen kuin sä pääset siihen pisteeseen, ja sitkin sovii silleen, paikasta ja ajasta riippuvainen ja illasta riippuvainen tapahtuukseen. Mm-hmm. Se on niinku se on missään nimessä helppoa touhua. Tuota, niin. Tosta niinku ihan pikkasen sivuun. Mä aina niinku nautin siitä, kun joku tulee niinku sanoa just sitä, että no, toi on varmaan niin helppoa ja niinku nauttii kaikista eduista. Tuleeko se sulle tolleen? On siis mulle sanotaan päinvastoin. Eikö mulle? No siis enemmän mä kuulen sitä, että joo, toi on varmaan tosi vaikeeta. Mut sit aina välillä joku jurpo jossain baarissa silleen, että toi on ihan helppoa. Niin kuin, että sun tarvii tehdä ihan pikkaset duunia ja niin kuin kaikkea tollaista. Mä oon vaan silleen, että tossa on lava, anna mennä. Jos on kerran niin helppoa, jos on kerran niin parasta, niin sit niin kuin ole hyvä Mr. Koomikko. Mister, koska ne on aina jätkiä, jotka sanoo mulle näin. Mutta joo, ei muuta. Mut kyllä ne tulee aina välillä vastaan ja sit silleen, siltähän sen pitää näyttääkin, että se on helppoa ja se on vaan semmoista jutustelua. Fakta on se, että ei se nyt ihan oikeasti mene silleen. Kyllä se on tekee aika paljon hommia ennen kuin sä saat sen jengin nauramaan. Ja kyllä se vaatii sitä uskallusta myöskin, mistä niinku on varmasti kaikille meille tultu niin sanomaan. Kyllä. Ja siis se on mun mielestä kaikista ihan rohkea. Niin, siis se on just se paras palaute. Se on kyllä tosi rohkea, kun sä menet tänne lavalle kuolee aina. Se on se alkupalaute, mitä mä sain aina. Rohkea. Joo. Mä unohdin mun jutun. Ei mitään. Sanot sit, kun se tulee. Mitä mieltä olette koomikkoskenestä ja miten se voi ja onko se jotain, mitä te korjaisitte tai haluaisitte, että se toimii eri tavalla? Mun lakimies kiasmo sanomasta tästä. Ei vaan, siis totta kai skeneessä on paljon hyvää, paljon huonoa. Ylipäätänsä kuitenkin, niin kuin, ja tää ei ole niin kuin kenenkään nuoleskelu, mun mielestä meillä on hyvä skene suhteessa siihen vähän, mitä mä oon nähnyt ja kuullut niin kuin muualta. Me ollaan aika reiluja toisillemme loppujen lopuksi. Totta kai siellä on hierarkiaa, niin kuin kuuluukin. Mutta noin yleisesti ottaen, ja vähän silleen niin kuin se, mistä mä en tykännyt oikeastaan ikinä, on just se, että vähän niin kuin, että kaverit antaa kavereille keikkoja. Totta kai se on luonnollista, että niin tapahtuu, mutta mun mielestä sitäkin voitaisiin vielä karsia. Mä en lähde niin kuin nimeämään nimiä tai niin kuin osoittelee sormia tai mitään, koska se on ihan turhaa, että kyllä kaikki tietää ihan itsekin. Sekin on sanoma. Mutta siis noin yleisesti ottaen mun mielestä siitäkin on asiallista huomauttaa, siitä on huomautettu joskus, siitä on käyty keskustelua, joka kertoo myöskin siitä, että skene on valmis niin kuin muuttamaan toimintatapojaan ja skenen sisällä ihmiset on valmiita muuttamaan toimintatapojaan. Toisaalta niin, joka bussiin mahtuu yksi urpo, mutta kyllä se aina aika nopeasti huomataan ja silleen, ja myöskin se, että porukoille niin kuin tyypeille annetaan tilaisuuksia, mutta sitten on myöskin se, että on juttuja, mitä ei vaan niin kuin hyväksytä. Et se on mun mielestä, meillä on aika hyvä tasapaino myöskin sen suhteen, että ei olla ihan armottomia, mutta sitten on tiettyjä sääntöjä, mitä ei vaan rikota. Toi on mun mielestä aika hyvin kuvaa. Sitten mä haluaisin vaan nopeasti kommentoida, jos kaverit antaa kavereille keikkoja. Et sekin on niin kuin, se on osittain voi johtua laiskuudesta, mutta mun mielestä aika hyvin niin kuin nykyään siis aina mun mielestä annettu ihan hyvin mahdollisuuksia niin kuin uusille tekijöille, ettei ei sille jämähdetä niihin vanhoihin. Mut sitten niin kuin yksi pointti tuossa, mistä mä olen just moneen kertaan suikeli Jonin kanssa jutellut, niin on just se, että sä tykkää tehdä asioita hyvien tyyppien kanssa, ja sitten jos sulle jonkun kanssa synkkaa,
niin, niin. Tämä on kuitenkin niin kuin, tavallaan työtä ja sitten vietetään aikaa, varsinkin jos lähdetään tekemään jokin maakuntaan keikkaa, niin saattaa olla, että niin kuin samaa esimerkkiä käytän tässä taas, mitä olen aikaisemmin käyttänyt. Istut 8 tuntia suuntaansa Joni Suikelin kanssa autossa, niin se niin kuin, niin kuin, silleen kiva, jos on niin kuin kivaa niin kuin siinä autossa, niin kyllä niitä pohtii myös muistakin näkökulmista kuin, niin kuin pelkästään niin kuin komiikan, mutta totta kai, jos olet hyvä koomikko ja sä naurotat jengiä, niin jengi tulee katsoa sun keikkoja ja näin poispäin, ja sitä kautta saattaa olla enemmän keikkaa. Totta kai, siis täällä on paljon tyyppejä, jotka on niin hyviä, että niitä ei voi unohtaa. Niin, niin. Kyllä. Et sitä vaan toivoo sitten tietysti sille samalle tasolle, mutta niin kun, ja just se, että ehkä tuossa vielä on yksi asia tai yksi seikka, mikä vaikuttaa siihen, se on vaan ihan puhtaasti alitajunta. Mm-hmm. Että kun lähtee niin kun luomaan lineuppeja, niin totta kai se ajatus menee aina niin kun tiettyihin tyyppeihin. Täysin luonnollista. Kyllä. Mutta vaan se, että käyttää siihen sitten niin kun vaikka 50 minuuttia enemmän harkinta-aikaa, niin äkkiä se muuttuu pikkasen erinäköiseksi. Niinpä. Mutta tietenkään ei mitään pitää lähteä tekemään väkisin, mutta paitsi jos haluaa niin kun vaan tehdä jonkun statementin jostain asiasta, mutta siis en tiedä. Ehkä niin kun yksi, no siis tämä on ainoa tuottamisesimerkki, mikä mulla on, koska mulla ei ole ollut mitään muita klubeja, mutta mä aikoinaan Mikko Oittisen kanssa vedettiin Molima Lonssiin tuolla Kaisaniemessä 9 kuukautta ennen kuin pistettiin siitä lappuluukulle. Mut enkunkielinen open mic klubi siis, mutta meillä oli vähän semmoinen kirjo, että me ei koskaan sanottu sitä oikein ääneen edes toisillemme, mutta me oltiin selkeästi molemmat yritetty tehdä silleen, että olisi sukupuolijakauma mahdollisimman 50-50. Ja. Tai edes silleen, niin kuin, että sinne päin. Tietysti vähän riippuen siitä, että kuka sinne halusi ja niin edelleen. Mutta se oli yksi semmoinen, mihin niin kuin itse silleen kiinnitti huomiota aina. Ja. Koska se toi enemmän yleisöä kuitenkin. Kyllä, kyllä. Joo, ja super helppo ottaa huomioon. Mm. Mitä Henri, tuleeko mieleen? Mm. Niin kuin, mitä sä muuttasit skeneessä tai mitkä asiat on sun mielestä super hyviä? No en mä oikein. Mä mietin sitä äsken, kun Joel puhui tuossa. En oikein osaa sanoa. Mä niinku... No kun mä oon sitä mieltä, että kyllä ne... Niin kuin mä itse haluaisin ainakin, mä puhun nyt niin kuin tosi aloittelijan silmiin. Mm. Olisi kiva, kun päästä kokeilemaan, että sellaisissa isommissa paikoissa en ole vielä päässyt. Mutta hyvin on, saa tilaisuuksia aloittaa, sen mä ainakin olen huomannut. Mutta sen mä oon, niin kuin, mitä mä oon muut kolmukot kuullut, niin se on vähän vaikeampi päästä siitä sitten ylöspäin. Se on sitten vähän eri juttu, mutta en mä saa sanoa, kun mä en viitsi sanoa, kun mä oon tehnyt niin vähän aikaa. Niin. En mä haluakaan tässä... Ja se on vaikea päästä ylöspäin, mutta arvaa miltä tuntuu tulla sit alaspäin, koska sekin on käynyt jo mulle. Et mä olin silleen niin kuin epäsäännöllinen pääesiintyjä ja niin kuin, ainakin niin kuin puoliskon lopettaja ja nyt kun tehnyt paljon vähemmän ja keikat ei ole mennyt ihan yhtä hyvin, niin sit se on silleen, että Joelille 7, okei. Mutta siinä on just se, että nyt ja yksi havainto, mikä täytyy tehdä skeneestä, on se, että meillä on taas tullut uusi aaltokoomikoita, niin isompi. Viimeisen, mitä mä sanoisin, 1,5 vuoden aikana suurin piirtein. Tai silloin oli se niin kuin iso murros taas, että tuli hirveä määrä porukkaa samaan aikaan. Ja samanlainen oli kans silloin about, kun mä aloitin, ja sitten 2 vuotta sen jälkeen tissiin oli kans toinen. Et silloin huomasin, että okei, et kaikki yhtäkkiä niin kuin paransi niiden gameia tosi paljon. Ja sitten niin kuin taso vaan nousee koko ajan. Et se, niin kuin, et mä en halua sanoa ketään niin kuin näitä vanhan liiton koomikoita huonoiksi missään nimessä, mutta et se, että mikä oli niin kuin huipputasoa 10 vuotta sitten, on pikkasen eri kuin mitä se on nyt omasta mielestäni. Tai välttämättä huipputaso on saattanutkin pysyä samana, mutta siinä niin kuin se heti, mitä on tulossa niin kuin sieltä takaa, on... Mä en tiedä, saas mä sanoa ääneen nimeen, niin sitten mä sanoin ilman nimettömänä tämän kommentin. Siis ammattikoomikko sanoi, että jos hän nyt aloittaisi, niin todennäköisesti hän ei tulisi breikkaamaan. Että se taso on niin paljon kovempi, että se on vaikeampi breikkaa. Ja mäkin olen kuullut näitä kommentteja pari. Ja sit mikä tuli tuossa mieleen Henri kommentista, niin enkä missään nimessä ole päässyt sinne, missä puhut, mutta se myös ottaa omaa aikansa. Että se ei ole niinku pelkästään kiinni siitä, että ootko sä riittävän hyvä, vaan
vaan niin kuin nyt vasta ajan itse sen, että ne hyvien juttujen kehittyminen ja kehittäminen vie aikaa. Et jotta sulla on niin kuin 20 minuuttia hyviä juttuja, siihen niin kuin, vaikka olisit kuinka hyvä, niin menee niin kuin aikaa. Ja se, että sitä ei oikein voi hirveästi hoputtaa. Tietyllä tapoin joo, mutta et se vaan vaatii niinku sen, että niitä juttuja tulee kirjoitettua ja ne hautuu ja ne kypsyy ja sitten ne on jossain vaiheessa riittävän hyviä. Niin, että mä itsekin huomasin, että mä kuuntelin jonkun mun keikan 2 kuukautta sitten ja mulla on yksi juttu, mitä mä niinku kuuntelin ja siinä oli 2 naurua. Nyt kun mä kerron sen 8, että siinä on kehittynyt sen. Joo. Kun mä oon kertonut sen niin monta kertaa, kyllä, sitä ei huomaa, niinku tällaisia pikkujuttuja. Että se kokeilee uusia juttuja. Itse asiassa mulla oli just toi Leo Holmström mun vieraana tuossa minun podcastissa, Henri Nania podcast, kuunnelkaa. Tämä on shameless plug. niin Leo puhui siitä, että hän, kun mä käytin, että niin kuin uusi, vanha juttu, jotain 10 kertaa kertonut. Leo sanoi, että 30 kertaa kerrottuna on jo hänen uusi vielä. Niin. Sama juttu tässä vähän, että että pitää uskata kertoa niitä juttuja tarpeeksi monta kertaa, että siitä syntyy ihan realistinen. Niin siis tämä sama Leo Viking Holmström, joka meni vuoden tulokaskilpailussa kertomaan pelkkiä uusia juttuja. Ai, oikeesti? Silloin munaa, hei. Mutta siis hän ei kertonut mulle tätä juttua. Mä en tiedä, pitääkö tämä täysin paikkaansa, mutta siis tämä on huhu, jonka mä olen kuullut hyvin, hyvin monelta ihmiseltä, joten sen on varmaan pakko pitää paikkaansa. Joo, mäkin olen kuullut tämän samaa. Mä luulen, että se pitää paikkaansa. Joo, se on tietynlainen statementti. Onhan se. Mutta ja mulla itse asiassa tähän liittyen, kun sä puhuit, Antti, näistä niin kun hyvistä jutuista, hyvästä materiaalista, niin mikä on sun määritelmä sille, koska niin kun, no, yksi ammattilaiskoomikko on sanonut mulle, että hänen oma henkilökohtainen määritelmänsä on se, että se toimii 9 kertaa 10. Mutta mitä sä itse näet sen sitten? No siis joku tommonen on mun mielestä aika hyvä määritelmä, mutta ehkä vielä niin kuin siihen palatakseni, niin kuin sekin määritelmä on mulla muuttunut. Että kyllä se on myös naurujen määrä. Just oikeastaan sama, mitä Henri tuossa sanoi, niin kuin olin nyt viime viikolla Tirras esiintymässä ja valmistautuessani siihen mä katoin mun keikan keväältä Tirrasta. Ja mun mielikuva oli silleen, että se meni ihan hyvin. Johtuen ehkä siitä, että kaikilla oli aika hankalaa siellä, ja sitten mä sain sen jotenkin niin kuin mielestäni käännettyä. Tämä oli se mun muistikuva. Sitten mun katsoin se keikas, että mä olin, että ei hitto, tämä on ihan hirveetä. Kyllä se nyt tuli jotain nauruja, mutta että, niin kuin odotin, että siellä olisi ollut enemmän niitä nauruja. Ja nykyään... oliko se ihan puhtaasti sun standardien muuttumisesta vai? Kyllä se oli, ja varmaan niin kuin muisto oli ehtinyt kultaantumaan siinä ajan myötä ja näin, mutta että, kyllä mulla on... Niin kuin, ja se on hankalaa, koska mä vertaan tosi paljon, mä huomaan, että mä en vertaa siihen keskiarvoon, että tää on niinku hyvä keikka. Mulle hyvä keikka on niinku se paras keikka, mikä mulla on, ja sit tietää niinku oikeesti ajatellen, että en mä tuu pääseen siihen niinku välttämättä kovin usein, mutta silti mä niinku mietin sitä, että miksi nämä kaikki ei nauraa ja miksi nämä ei taputa niin usein kuin niiden pitäisi taputtaa. Ja sitä niinku tavallaan se odotuskuva siitä, kuinka hyvin se keikka tulee menee, niin sekin on muuttunut. Mutta joo, siis ehkä myös nyt viimeisen 10 keikan aikana on niin kuin tullut sellainen fiilis, että tietää, että no, jos mä tein kaikkeni, niin mä en nyt tänään olisi voinut olla tämän yleisön kanssa parempi. Ja siitä tulee mulle niin kuin sellainen hyvä OK-keikka. Täytyy jossain vaiheessa myöskin sillähän niin kuin pystyyn nostamaan kädet ilmaan ja sanoa, että hei, nyt tuli yritetty kaikkensa. Mutta se vaatii kyllä paljon. Mut tuli mieleen tuosta, kun sä puhuit siitä nimettömästä komikosta, että nyt olisi vaikea päästä läpi, niin mä mietin, kun Jenkeissähän oikein jokaisella komikolla on oma podcast. Siis ihan jokaisella. Se on niin kuin... No onko, kohta on kyllä Suomessa. Niin sitä mä meinaan, niin kuin, että ollaanko me menossa siihen, niin kuin, että pitää olla oma podcast, että tarpeeksi exposuria ja siis näkyvyyttä. Että sitä mä itsekin olen miettinyt, että se on aika olla, kun taso nousee, niin pitää saada näkyvyyttä lisää. No siis varmaan joo, kaikki nämä niin kuin henkilökohtainen brändäys ja kaikki tämmöinen, niin kuin, kyllä niillä on oma paikkaansa. Mutta Jenkeissä ehkä se ero on siinä, että sä voit
niin kuin suhteellisen pienellä duunilla saada mittavan seuraajajoukon, joka tykkää niin kuin sun kaltaisesta stand-upista. Suomessa sun pitää olla aika semmoinen niin kuin, tavallaan viihdyttää kaikkia. Sä et voi ottaa sellaista tämmöistä tarkkaa, tai voit tehdä, mutta silloin sä et saa myytyä sitä Hartwall-areenaa täyteen, vai, tai mikäköhän areena se nykyään on. Niin, niin, sä et se on Hartwall-areena yhdellä E:llä. Mikä se on? Mitä se tarkoittaa? Se oli areena kahdella E:llä ja nykyään se on yhdellä. Ah, okei. Okay. Joutu tekemään ne kyltit uusiksi siinä niin stadionin sivussa. Jos mä olisin, niin Hartwall-areena johtaja, mä olisin vaan tiputtanut sen yhden E:n sieltä pois. Eikö se ole niin valokyltissä? Harmi. Niin, mutta se, että sun pitää miellyttää tavallaan aika lailla kaikkia ja olla semmoinen niin kuin koko perheen konka tietyllä tapaa, jotta sä saat niin kuin ison... Niin, mutta tota, ja silleen, eikä meidän podcasti nyt niin moni kuunta. Ja niin kuin puuttuuko Suomesta sitten niin kuin brändäys käytännössä ihan kokonaan myöskin? Tavallaan, että onko se sitten vaan juttu, mikä meillä ei esiin. No okei, okay, Sami Hedberg voi sanoa brändiksi tietyssä mielessä. Se on aika hyvin luonut sen ympärilleen. Mutta jos miettii koomikoita noin niin kuin laajemmalta skaalalta, niin en mä tiedä, onko se, tai onko se ainakaan niin kuin sellaista tietoista luomista hirveästi. Ei, ja sitten jos miettii silleen, että sä menet kadulle ja pysäytät sieltä ihmisiä ja kysyt, että hei, listaa 10 suomalaista stand-up-koomikkoa. Niin. Osa pääsee 2-3. Niin. Mä luulen, että suuri osa on jotain sitä luokkaa. Mulla on monta kertaa käynyt niin, että mä oon kertonut, että miten stand-upia. Niin joku on silleen, että hei, mikä se oli se Ismo Leikolan juttu? Se no niin. Tää on niinku tosi usein tää käsitys. Silleen niinku, tunnetko Samin, tunnetko Ismon? On niinku vakiokysymyksiä. Et sulle. Ja siis silleen, mulla ei ole mitään Hedbergia vastaan, mutta se komiikka ei ole mulle. Ja mua täsmälleen sama mielipide. Snadisti ärsyttää se, kun ihmiset tulee kyselemään niin Hepparin komiikasta, mitä mieltä sä oot. Ja olin katsomassa yhden TV-ohjelman nauhoituksia ja sitten viereen tulee sellainen tyyppi. Ja sitten jotain siinä vaan rupateltiin ja tuli ilmi, että mä teen stand-upia. Sitten se on silleen, tiedätkö se Sami Hepparin Kimi Räikkös-vitsin? Sitten mä sanoin, että en tiedä. Ja eikä se, hän ei kertonut sitä, koska mulle se on vaan pelkästään ääniä tai jotain. Ja sit vaan niinku, mä en jaksanut enää jutella mitään sille tyypille, että sekin tappoi niinku keskustelu ihan täysin. Mutta se on just siinä, että tavallaan komiikassa ja ainakaan Suomessa on sitä samanlaista niinku genre-meininkiä, mitä vaikka musiikissa on. Mm. Et niinku hyvin erilaista, että tavallaan niinku meillä voi olla samalla keikalla niinku, niin sanotusti komiikan death metallia ja komiikan purkkapoppia. Mikä taas niin kuin musiikin maailmassa ei ikinä menisi. Niin. Et sit on näitä jotain niin kuin iltoja, jotka on tehty vaikka... Niin, kuin, niin Portissa esimerkiksi. Niin. Että on synkempää komiikkaa ja muuta niin kuin sellaisia. Mutta ehkä... No niin, on se varmasti Suomessakin mahdollista, mutta sit niin kuin pitää... Se vaatii... Mun mielestä se vaatii isomman markkina, ei meillä vaan ehkä ole sit tarpeeksi. Niin, tai sitten pitää niin kuin hyväksyä se, että mun keikolla käy 20 henkeä. Niin. Niin kuin, että jos se on se, mitä haluaa tehdä, eikä mä ole sitä sanomassa, että kenenkään pitäisi niin kuin sitä yrittää tehdä, mutta ainakin hankalaa se tulee olemaan verrattuna siihen, että tekisi niin kuin isomman yleisen komiikkaa. Mm. No, mieluummin 20 niin kuin, ihmistä, jotka oikeasti niin kuin, haluaa kuunnella, mitä mulla on sanottavaa, kuin, niin kuin 100 joita kiinnostaa pätkää. Kyllä, kyllä. Minkälaista komiikkaa te teette? Miten Henri Daniel määrittelee oman komiikkaansa? Mä oon miettinyt, ketkä koomikot muistuttaa mua. Ja, mä oon viime aikoina aikannut, että mä oon aika paljon samaa tällaista kuin tässä Moa Mer ja sitten Kevin J, joka tulee Suomeen, käy paljon samanlaisia piirteitä. Mitä huomaa, mutta mä teen aika paljon sellaista ehkä ilmeitä, mä tiedän. En osaa sanoa. Pitkiä tarinoita sellaisia. Vaikutatte siitä, että tämä ei pidä paikkansa, että mä oon joku. En mä saa sanoa, en tiedä. Moamer oli ihan hyvä vertaus mun mielestä. Moamer? Ja mä tiedän, mä oon kattonut. No siis mun idolit oli silloin lapsena, kun katsoin paljon Russell Petersia ihan pienenä. Okei. Okay. Se oli mun aika iso idoli. Meillä on vielä siitä, mun isä on ihan samasta paikkaa melkein kuin Russell Peters. Ja mulla on melkein ihan identiteetti, että niinku, mä ymmärrän täsmälleen. No, mistä Kanadasta vai? Intiasta. Niin, siis Russell Peters on syntynyt Kanadassa, sitä mä tarvitsen. Joo, hänen siis isänsä on tuolta Tamil Nadusta. Intiasta se on ihan se, että melkein samasta kokkaan.
Ja sitten vielä sama, että kun mä olin lapsena, ei mulle ikinä puhuttu mitään intiaa, puhuttiin vain englantia. Puhuttiin vain juuri britti-englantia, joka on ihan kummallista mulle. Miksi mä puhun mun intialaisiinsa kanssa englantia koko ajan. Mutta vähän sama Petersen myös. Että tätä kasvanut vähän sellaisessa ympäristössä. Että ottanut paljon mustilta kulttuuria ja tolleen. Ja paljon siitä ollut katsonut Dave Chappellea. Ollaan sellainen kansainvälinen ihminen, vaikka siinä intialainen. Mun naurattaa siis vain entistä enemmän. Mä halusin koko ajan vaan sanoa jotain meksikolaisläppiä tähän näin, koska mulla on vielä hauska. Mulla ei ole mitään meksikolaisuutta. Mulla on niinku... Mä oon saanut tämmösen meksikolaiman itselleen. Mut se on mun mielestä ihan sikä hauska. Joo. Niin mihinpä mennään Henkka syömään tai jälkeen, tortilla house vai namaskari? Niin se on aika hyvä, kun nyt mä voin valita. Mä mietin, kun tässä niin kuin on Joel ja minä. Mehän niin kuin, Joelhan on sanonut, että hän on niin kuin autismin... Mikä sä olet? Autismin kasvu? Ei, mutta siis mulla oli se vitsi vaan, missä mä sanoin, että mä oon... Niin kuin, et ei siis vaan, tää tuli jossain sähköpostista tai jossain silleen, niin että joo, että sä oot niinku... Sä oot niinku autismin yhteisössä iso ääni. Mikä on silleen niinku, että joo, et iso ääni yhteisössä, jos kukaan ei osaa puhua, kiitos. Mutta siis... En mä tiedä, siis, ja siis sehän se ironinen juttu tässä on se, että mä heitin ton niinku ihan läppänä. Et se oli vaan silleen niinku, eikä se ees ollut noilla sanoilla, se oli jotenkin muuten. Mut siitä vaan tuli semmonen kuva. Ja siis niinku, että se piti olla ihan puhdasta ironiaa ja sit niinku... Aloin just niinku Henrin kanssa käymään just niinku vaikka Asperger-yhdistyksen niinku tiloissa tai tapahtumiskeikoilla ja kaikkea muuta. Ja sitten jotenkin mulle paljastui silleen, niinku hetkinen, näille ihmisille mä oikeesti oonkin joku ääni. Silleen niinku porukka täällä tietää, kuka mä oon. Mikä on silleen ihan hämärää. Mä kerron sen tarinan, kun mä olin... Kerron vaan, se oli tosi hauska. Mä oltiin keikalla Joelin kanssa tuolla Asperger-liitolla ja sitten mulle tuli joku sanoa, onneksi olkoon. Ja mä olin siinä, mistä onneksi olkoon. Ja sanoi mulle, että sä oot päässyt samaan line-upiin kuin Joel Hermanin päälle. Joel on kova ääni. Sä puhut heidän puolestaan. Niin. Siis jos ei tässä vaiheessa käynyt selväksi, niin mä ja Henkka ollaan molemmat autisteet. No siis mä en tai no siis jossain siellä kirjalla kuitenkin. Joo, mä oon jossain siellä kirjalla, mutta en mä oon mitään niinku... Et lääkärit, Suomessa on kun se diagnoosi on yllättävän vaikea saada, vaikka mä sitä niinku ole pyytelemässä. Mutta kun mä oon mennyt kyselemään, että voisiko niinku selvittää, että et sä vaikuta, sä et ole tosi sosiaalisesti taitava ja kaikkea. Mutta ne ei niinku, mua on vaikea uskoa siihen, mutta mun kohdalla se on enemmän niin, että mä oon alkanut käymään paljon sellaisissa Asperger-ryhmissä ja tällaisissa, kun mä huomaan, että mun on helppo tulla sellaista ihmisten kanssa toimeen ja huomaan, että se oli tosi paljon samanlaisia piirteitä. Jaa. Sitten varsinkin koomikoissa myös on tosi paljon. Mä tulen koomikoiden kanssa hyvin toimeen. Joo, siis toi pitää paikkaansa, mutta mä sanon vaan niinku sen verran just, että jossain vaiheessa mä rupesin siitä niinku aiheesta puhua lavallaan ja sitten yhtäkkiä niinku, no siinä kului silleen vajaa vuosi ja sitten niinku, eka iso haastattelu, mikä tuli, oli Seuralta, niinku Suomen luetuin aikakauslehti. Ja sitten niinku sen jälkeen on sit tullut pari muuta vähän isompaa. Viimeisimpänä toi Yle Kioskin se All Autism-paneeli, jolla on tällä hetkellä Facebookissa 230 000 näyttökertaa ja YouTubessa vähän reilu 100 000. Yeah. Et silleen taas on niinku pikkasen tullut silleen viestiä ja kaikkea muuta, että hei, et aika siistii. Mut niinku tavallaan se koko homma ei ollut, kun puhuttiin just siitä niinku maailman parantamisesta ja tollasesta niinku paasaamisesta, niin ei se ollut koskaan se tarkoitus, että mä vaan kerron niitä juttuja, koska ne liittyy muuhun. Ja se, että mitä niin kuin, tavallaan siitä on seurannut, että musta on tullut joku puolesta puhuja yhtäkkiä ja niin kuin, on jossain niin kuin, seminaareissa ja niin kuin, liittojen yhdistysten illoissa ja niin kuin, tollaista kaikkea muuta, niin se on ollut ihan vahinko. Ei siinä ollut koskaan tarkoitus tapahtua. Mutta se on myös niin kuin, yksi sellainen osa, silleen, niin kuin, että no, et ei olisi muuten koskaan tapahtunut, ellen tekisi stand-upia. Ja en vaihtaisi. Mitä jos mä menin sekin Meksikoon? Meksikoiden. Suomi-Meksiko-seura. Valistus. Hän ei olekaan Meksikosta.
Puhutte sitä... kutsunut keikalle, mutta voitte kutsua, jos haluatte. Puhutte sitten paljon autismista niin kuin jutuissanne. Joilla on mun mielestä jotain. Mulla on yleensä semmoinen parin minuutin blokki, joka tulee melkein aina kerrottu. On mulla niin kuin enemmän siitä kasattuna matskua, mutta se ei ole vielä ihan niin hyvää. Mutta kyllä se on semmoinen, että no, et se toimii, se on tärkeä mulle, miksi mä en sanoisi. Niin. Mä siis puhuitte tuosta, että koomikoiden piirissä on ehkä autismia tai en muista mitä te sanoitte. Mutta... ei kumpikaan meistä sanonut. Sä sanoit vaan Henri, että sä tulet koomikoiden kanssa toimimaan. Yes. Joo, mä epäilen. Joo, sorry. Mulla on pieni sen epäilys, että hyvin samanlaista henkistä porukkaa, mutta en mä et osaa sanoa kuitenkaan. Voi sitä tendenssiä kuitenkin olla silleen, niin kuin, enkä mä nyt lähde diagnosoimaan ketään, enkä niin kuin keittiöpsykologiksi tai ryhdytään. Muuta. Fine. Mutta siis se, no kyllä kaikki tietää jotain nimiä, mutta siis ei mennä siihen sen enempää. Mutta siis niin kuin pointtina on se, että kuitenkin niin kuin se tendenssi tavallaan panostaa yhteen juttuun ja tehdä sitä täysillä ja niin kuin maanisesti. On aika autistinen piirre ja tavallaan, että sitä esiintyy kuitenkin koomikoissa aika paljon ja just sellaista niin kuin tietynlaista rutiininomaisuutta. No totta kai, koska me tehdään vaan rutiineja ja niin kuin kaikki tommonen, niin kyllä niitä attribuutteja sieltä löytyy, mutta se, että onko se nyt sit niin kuin ihan oikeasti sitä, niin en mä lähde sanoa kenestäkään mitään, se on jokaisen oma asia. Plus tossa on niin sekava porukka, siis silleen... Niin on ihan laajasta. Sekava ja sekalainen porukka ihmisiä. Että se fiilis, mikä mulle on tullut, on ollut vaan ehkä se, että mä teen usein tilanteista semmosia tosi outoja, niin kuin semmosia, vaikka että mä törmään tyyppiä hississä, niin siitä tulee todennäköisesti niin kuin outo tilanne jollain tapaa. Mä vaan niin kuin, no siis... hyviä esimerkkejä tällaista, että jos mä näen ihmisen, niin kuin, että kätteleekö mä, teekö mä ylävitoset tai halaas mä, niin kuin, mä en osaa lukea niitä tilanteita. Ja todennäköisesti vedän siitä pajatsosta aina sen väärän vivun, niin kuin, että nyt valitsin väärin ja nyt tässä tuli jotain outoa. Tai jos on hiljaista hississä kuin ventovieraan kanssa, niin mä todennäköisesti sanon jotain, mitä ei olisi pitänyt ikinä sanoa siinä tilanteessa. Mutta siis koomikoiden parissa mulla on ollut semmoinen olo, että tässä on niin kuin ihan sama. Kuinka oudon mä tässä tilanteessa teen, tahallani tai tahattomasti, niin sitten kaikki on vain silleen, että tämmöistä on. Niin, nimenomaan. Että kukaan ei ota sitä itteensä tai jotenkin naura sille tai mitään. Että se on niin kuin vaan niin kuin ok ja hyväksytty olla niin kuin vaan niin kuin tosi outo. Niin on. Ja sitten mun mielestä se on tosi jännää, että tavallaan niin kuin kaikki, meillä on niin, kuin niin eri ikäistä, eri oloista, eri taustoista tulevaa porukkaa ja sitten kaikilla on kuitenkin niin kuin näitä yhdistäviä tekijöitä. Niin. No siis totta kai ihan missä tahansa ympäristössä, jossa joku niin kuin suuri mielenkiinnon kohde voi olla näin, mutta jotenkin se korostuu mun mielestä koomikoiden piirissä. Se on aika, no siis etenkin hauskaa, mutta sitten niin kuin kaikkea muuta, myöskin aika opettavaista. Just se, että niin kuin, no en mä varmaan tolle tyypille muuten juttelisi, mutta kun se nyt sattuu olemaan koomikko myöskin, niin totta kai, ja sitten niin kuin yhtäkkiä tuleekin tosi hyvin juttuun. Just se, että erilaisista taustoista ihmisiä, joiden kanssa tulee hengattu aika paljon ja vietetty aika paljon aikaa. Se on kyllä jännä, kun tapaa toisen koomikon. Se tuntuu aina siltä, että olisi tavannut jossain lastentarhassa. Mm. Ja sitten niin kuin, me tunnetaan kuitenkin yhteinen tuttu. Se on aina. Että tunnetko sä Iida Akkela? Joo, säkin tunnet. Joku tuntuu, eikö joku tämmönen siis? Tiedätkö sä Eetperin Sami? Se on, joo. Joo, totta kai. Silloin se Kimi Räikkö. Joo, mäkin muistin. Jokaisella on joku tämmönen. Mut mä mietin sitä komedia niinku, et mitä se niinku mulla on, kun... en mä sanon, no siis mulla on ehkä vähän hankalaa katsoa ihmisen silmiä pitkään. Se on vähän hankalampaa mulle, mutta niinku... Mutta ei silleen... Aikalaan, mutta mä huomaan, että komedissa on se, että se on tosi helppo se vuorovaikutus. Että ne ihmiset nauraa, että ne tykkää, että sillä ei tarvitse paljon niin kuin jäädä tulkitsemaan, mitä tässä nyt kävi. Ne vaan niitä nauraa, jos ne ei naura, niin sitten. Se on niin kuin tosi helppoa se vuorovaikutus, että sillä ihan autistimaisesti. Ja mä olen miettinyt myös sitä, kun niin kuin Joel ja minä niin kuin mietin vaikka Suomen, niin kuin, jos sä sanon vaikka, sä oot autistinen, niin se saattaa väliin niin kuin, tulee vähän sellainen haukkumasana. Mä olisin käytetty sitä, jos käyttäisi vaikka sanaa Suomen autistisimmat koomikot. Niin. No niin, toi oli huono. Leikkaatko pois? Pois! Mikä se oli huono? Että se oli hauska. Te ette naurannut tarpeeksi kovaa.
Mulla on just kommentti tohon, ja niin kuin se on just se, että tavallaan se on hyvä esimerkki siitä tavallaan se, että kaikki voi mennä omalle reviirille ja tehdä siellä ihan mitä huvittaa, mutta sitten jos joku muu astuu sinne, niin sit se on ihan eri asia, että mä voin niin kuin kertoa omista niin kuin noloista kokemuksista, jotka liittyy autismiin niin kuin vaikka kuinka pitkään ja niin kuin väittää autista ei kouluampujiksi, koska no joo. Mut ei, mistä tää tullut näin? Ei lähetä siihen, siitä tulee ihan toinen podcast. Okay. Mutta sit tavallaan, että jos joku mulle tulee sanomaan niin kuin kaiken sen kontekstin ulkopuolelle, silleen niin kuin, vitu autisti, mä oon silleen, että the fuck you said? Niin kuin, että niin kuin, mä voin sanoa sen, sä et voi. Mm. Et niin kuin, totta kai se, niin kuin, se sama sääntö päätee ihan kaikkeen muuhun tahansa niin kuin vastaavanlaiseen, mutta se on tavallaan jännää, että miten korostuvaa se on sitten varsinkin, kun niin kuin tekee sitä silleen, että aktiivisesti nolaa itseään lavalla muiden hauskuuttamiseksi. Joo. Tai avaa niin kuin omia haavojaan siellä. Tämä oli hyvä. Tämä oli Henryn muistiinpanoista. Onko sinulla vielä muita hyviä? Ei, mä kävin kaikki läpi. No niin, hyvä. Sä sanoit, että sulla on niin paljon. Mä kävin kaikki mun jutut läpi. Mä, niin kuin, on se yksi enemmän kuin sun hyvät jutut. Niin. Mitä? Ei mitään. Olet vielä vuosi, kaveri. Tuu 3 tunnin materiaalin tänne. Mitä te kirjoitatte? Kirjoitatteko te juttuja niin kuin paperille tai koneelle vai menette sitten enemmän vaan aiheiden kanssa lavalle? Muullisesti on kirjoittanut paljon. Sitten yleensä kun mä kokeilen ekaa kertaa tämän juttua, niin sitten niin mä ajattelin, että mä otan joku 2 minuuttia kestävä juttu. Sitten naurut tulee niin kuin avaa 2 minuutin kohdalla. Sitten huomioon, että ei ole tää kuin 2 sekuntia. Tai tällä käy useasti. Joo. Mut sitten se käy, kun sitä kertoo monta kertaa, niin sitten siinä onkin yhtäkkiä, että oho, tää on 2 minuuttia sitä juttu. Että silloin se menee. Että huomaa, että joka keikaa saattaa välillä tulla sekunti lisää naurua, niin pidempi se juttu. Joo. Mutta aluksi se laskee niin kuin väärin päin, että sä katot sen silleen, että tämä on paljon pidempi, mitä se on, ja sitten se menee lyhyemmäksi, ja sitten sä voit tehdä sitä pidemmäksi. Joo. Aika outoa. Ja silloin, jos siinä ensimmäisessä vaiheessa joku sanoo sulle tiivistä tätä, niin sä et usko, sä viet sen silti lavalle, ja oot sitten siellä, kuulet sen, kun kukaan ei naura, niin sitten muistaa, että odota. Sen muuten vasta kuuleekin, kun joku ei, niin kuin kukaan ei naura yleisössä. Mm. Sen pystyy kuulemaan. Tietysti niin kuin, joku ilmastointi pauhaa jossain taustalla tai jotain muuta vastaavaa. Se on niin aidoista ihanaa. Se on tuttu tää. Joku jääkaappi jossain. Kuka viheltää? Pessi. Mutta siis niin kuin omasta kirjoitusprosessista, niin mä oon aikamoisen matkan tavallaan kulkenut sen kanssa. Ihan aluksi mä annoin vaan niin kuin ideoiden tulla. Ja sitten kun tuli. Sitten jossain vaiheessa mulla oli se, että mä ihan niin kuin maanisesti vaan niin kuin kirjoitin paljon asioita ylös ja katsoin mitä syntyi. Että se oli silleen, niin kuin, että saatoin vaikka mennä jonnekin kaislaan silleen, yksi tuoppi kiitos ja sitten istun siellä joku 3 tuntia niin kuin vaan skrivaamassa paperille kaikkea mitä mieleen tulee. Joo. Ja niin kuin, että pakko saada jonkin verran aikaiseksi kuitenkin aina. Ja sitten siitä takas niin kuin parin vuoden aikana palannut siihen, että sitten kun se idea tulee, niin sitten se tulee. Mutta on mulla kuitenkin sit niinku koko ajan jotain, mihin laittaa ylös. Ja se on pakko, koska niitä ideoita välillä tulee todella harvakselta, niin sitten on vaan pakko kaivaa sieltä kaikki, mitä niinku tulee. Ja mä oon yhä enemmän ja enemmän, siis niinku, en mä tiedä, onko teillä tätä kokemusta hirveästi, mutta niinku kaverit tai tutut sanonut silleen, että hei, sä voit käyttää tota. Mä en ikinä tuu käyttää teidän juttuja, ne on niin huonoja, ja sit silleen, en mä tiedä, mulla on monta kertaa nyt, jos niin kuin sanotaan viimeisen 1,5–2 vuoden aikana ollut sitä, että mä oon jutellut jonkun kanssa, ja sit joku niin kuin ihan mistä tahansa, ja sit vaan niin kuin joku, sieltä on joku idean siemen jostain tullut, ja sit mä oon vaan sanonut ääneen silleen, että hei, mä käytän tota. Ja sit silleen niinku venaa hetki, mä kirjoitan tää ylös, sit silleen anyway, mihin me niinku jatketaan. Joo, ja kyllä mullakin tulee niinku ideoita, mitä mä kirjoitan ylös. Mutta silleen tulee tosi usein keskusteluista mun. Joo, tulee, mutta siis nää mun esimerkit ehkä semmosia, että joku saa niinku mielestään hyvän idean, sit kertoo sen silleen,
ei toimi. Joo, joo, siis mä käytin sitä, niin kuin, että mitä mä oon tavallaan luonut täydellisen vastakohdan siihen. Joo, kyllä, just näin. Tai kun joku vaan tönäsee sua, ja sitten kertoi lavalla, no ei toi ollut kovin hauska. Joku tämmönen. Kaikista parasta on, kun joku yrittää niin kuin kertoa joku toisen vitsin, ja sitten silleen, hei, miksi sä kerrot tota lavalla, no, koska se ei ole mun. Onko koomikot muut koomikot antanut teille vitsejä joskus? Jos mulla on pari, mun nykyisessäkin se. Yksi mun parhaimmista jutuista on niin kuin puoliksi Manun kirjoittama. Okay. Tai se idea tuli siltä, niin no, kyllä siinä on niinku... No en mä sano, että no, mä oon ite keksinyt, mutta sitten mä oon jotain auttanut. Mutta usein tolleen. Mun aloitusjuttu on Henrik Čezekilta, voin myöntää ihan avoimesti. Ai se on Čezekilta, okei. Okay. Joo. Se joskus vaan sen sanoi silleen, että jossain Roksin takahuoneen silleen, että joo, että sun vanhemmat on kyllä voittanut lotossa. Mä oon siellä, toi menee. Se on hyvä, koska niinku tavallaan se esittelee heti. Joo. Ja se on mun mielestä aika tärkeet se, että tavallaan että yleisöllä on käsitys siitä, minkälainen tyyppi sä oot. Ja siis semmoisissa jutuissa, mitkä tulisi ulkopuolelta, niin se on niin tärkeä, että se pitää istua niin kuin sun suuhun. Että se ei ole semmoinen vaan, että yhtäkkiä mä esimerkiksi kertoisin vaan mainere, että kyllä mä niinku kerron niitä välillä, mutta en niinku tunnu toimivan tai istuvan omalla tasolla. Joo, tai niinku jostain vitsikirjasta vuodelta 99. Niin. Niin. Ketä koomikoitte fanitatte? Russell Peters tuli jo sieltä ja muutama muukin. Tuleeko mieleen Stan Suomesta? Hope. Stan Hope. Stan Hope, Frankie Boyle. Ja sitten taas, niinku, no siis ne on niin sieltä rankemmasta päästä ja sitten niinku kevyemmästä päästä, kun mä oon tykännyt Russell Howardista. Joo. Että niinku, sillä on jotenkin se tosi joviaali. Tai sitten Adam Hills kanssa niinku, toinen tämmönen tosi positiivinen ja tarinan kertava koomikko. Kun sitten taas niinku just Frankin Boyle on silleen brutaaleimmat one-linerit kautta aikoja. Ja Stan Hope nyt on semmoinen kunnon nihilisti. No joo, mutta siis silleen laidasta laitaan. Entäs Suomesta tuleeks mieleen? Suomesta. Ketä haluu mainita? Robert Pettersson. Joo. Ja no siis Ismo, eihän siitä pääse mihinkään. Et kyllähän se on aivan loistava. Ja sitten näistä uudemmista, niin jotka on mennyt jo musta ohi, niin Eero on kiva, Eero Korso. Ja Eero on kiva, kuulostaa tosi väärän sanoa, mutta siis Eero Korso on hyvä koomikko. Muita. Ketäköhän? No Ursula on aika törkeä hyvä. Joo, ja mut yllätti se, että kuinka vähän aikaa Ursula on tehnyt. Että se on joo, se vaan yhtäkkiä niin kuin tuli skeneen ja sit se olikin kaikkialla jo. Joo. Mä muistan nähneen Ursulan sen 10 vuoden keikalla, koska se oli monta keikkaa. Okei. Okay. Onko se Ursula teki 10 keikkaa? Mä luulin, mitä, onko se tehnyt vaan 10 keikkaa? Joo. Se on tosi hämmentävää, mutta mä luulin, että se on jo uskennut jotain monta vuotta jo silloin. Se oli silloin jo parempi kuin sinä. No siis silloin, se oli silloin moika keikka, milloin mä en sanonut mitään nauraa, että se oli vähän sellaista. Ursula oli se, mä näin Ursulaa vissiin se tokal tai 3 keikalla ja se oli silloin jo parempi kuin minä. Ja mulla oli siinä vaiheessa kuin 300-400 alla. Joo. Että se on kyllä, siis se oli hämmentävää. Ja siis se edelleen, niin sen takia se yllätti mut, kun mä kuulin, että se on 2,5 vuotta tehnyt, koska se oli jotenkin niin vakuuttava, kun mä sen näin tossa niin kuukausi sitten janossa, niin tekemisen hommiin, niin oli vaan silleen, että okei, 2,5 vuotta, että en ymmärrä, miten tohon pääsee, mutta osa on lahjakkaita. No, kyllä. Mun tekeehän se ihan helvetisti duunia. Niin. Kyllä, joo, en missään nimessä tarjota sitä, että se on tullut ilman työtä. No mulla on ehkä niinku mitäs näistä suomalaisista, että aika tykkäisestä räväkää. Anita Ahonen, sitten Simola ja Tiusanen tietysti. Tiusanen aina on muuta aina. Mm-hmm. Mutta sitten kukas muu olikaan. Sarvas, Illusia ja Jakantti. Että siinä on niinku mun tällaiset. Ja me oltiin niinku, ne aloitettiin samaan aikaan, mutta siis kyllä mä oon aina tykännyt sitä, mitä Leo tekee. Hä? Leo? Leo Viking Holmström. En mä maininnut Leo, vai mainitko? Ei kun mä mainitsin. Hän mainitsi, sä vaan uskot tätä. Ai, Leo! Eikö mitä, mä kuulin vaan, että haluutko puhut mun kommentti? Okei. Okay, ei. Okay. Joo, kovi nimi ja Illuusiakin niinku ihan älyttömät nousut. Mm-hmm. Niin kuin hyvin nopeassa ajassa, että se on
Aika samalla meningillä kuin Ursulakin silloin aikoina. Joo, joo. Totta, voitti tyyli kaikki, niin. Kaikki mihin tota, lähti messiin. Niin, se on kyllä kovaa, kovaa tekemistä. Tota, improvisoitteko paljon lavalla? No mulla oli se yksi story sieltä teemasta, kun tuli heitetty setti helvettiin, mutta siis noin yleisesti ottaen, jos se on semmoinen, niin kuin, no ei voi sanoa perusyleisö, mutta siis silleen, niin kuin, että mitään outoa ei tapahdu siellä ja niin kuin keikka rullaa omalla painollaan, niin kyllä mun improvisoinnit on silloin aika nollassa. Et se on enemmänkin sit silleen, niin kuin, että mä koitan pelastaa sen tilanteen tai siellä on jotain, mikä niin kuin, täytyy ottaa huomioon tai siihen täytyy kommentoida. Joo. Vaikkapa siellä on joku jurvo yleisössä, joka niin kuin, haluaa olla kylän isoin kingi. Mutta siis se, ne on niitä tilanteita. Ja sitten usein mulla niin kuin, tulee sellaisia niin kuin, loppukaneetteja joihinkin juttuihin ihan vaan silleen, niin kuin, vedän ne jostain. Joskus toimii, joskus ei. Että silleen niin kuin, joku tagi aina sit johonkin ja sit vaan silleen, niin kuin, että okei, no ehkä ei olisi kannattanut kertoa tuota tai sit silleen niin kuin, hetkinen toi toimii, ehkä mä käytän sitä jatkossakin. Mut ei mitään sellaisia, että mä yhtäkkiä vaan niin kuin, totesin, että no et okei, nyt niin kuin, lähtee tää skripti tästä pois ja nyt lähdetään improomaan hyvin vähän. Boothillis mä tein sitä vähän tos muutama viikko takaperin, mut aika. Silloinkin mä huomasin silleen, että joo, että kyllä mun pitäisi olla paljon parempi improomaa ennen kuin mä uskaltaisin tehdä sen suhteen mitään enempää. Joo. Silleen. Mitä sä entä? En mä mun mielestä koskaan. Et vai? Mä vaan, jos tulee tilanne sitten mä improomaan. Joo. En mä ainakaan toistaiseksi nähnyt sulta. En mä improoida paljon. Mutta siis mun on jutut, mitä mulla on. Ehkä pitäisi enemmän kokea. Tee se ensin pakkoa. Ei. Lähden käyttää sitä vaan niinku oppimistarkoitukseen. Patrosen Matti sanoi sitä, ettei se tee edes niinku yrityskeikoilla käytännössä ollenkaan improa. Se vaan tekee omaa materiaalia ja se toimii. No itse asiassa firmakeikoilla mä teen kyllä vähemmän improa kuin niinku open maikeissa. Kun sitten taas osa on sanonut, että firmakeikoilla on helpompi saada yleisömessi, jos improa ja näin, mutta totta niin. Kai se riippuu varmaan koomikosta ja yleisöstä ja kaikesta. Toki. Joo, ei siis on ollut jotain sellaisia firmakeikkoja, että et ei ole voinut tehdä mitään, tai sillä tavalla, että on huomannut, että tämä nyt ei suju yhtään. Mm-hmm. Niin sitten on ollut pakko vaan niin kuin, kommentoida jotain, mitä niin kuin, havaitsee yleisöstä, ja sitten koittaa saada sillä se huomio ja keskittyminen takaisin, ja sitten sillä tavalla, että okei, no nyt olette kaikki niin kuin, messissä, jatketaan jutuilla. Et se on enemmänkin semmoinen keino. Joo. Aletaan hiljakseen lopettelemaan, niin Henri Danielilla on podcasti nimeltä Kaikki rakastavat Reimaa. Ei, oliko se nimi vaihtunut? On, mä vaihdoin sen nimen. Siinä oli vähän teknistä säätöäkin sen kaan, mutta toivotaan, että kaikki okei. Okay. Mä vaihdoin sen nimen vähän neutraalimmaksi, sellaiseksi kuin Henri Daniel podcast. Mä ajattelin, että kaikki hyväksyvät Henri Daniel. Se olisi niin vaan, neutraalimpi. Nimi on vaan Henri Daniel podcast. Joo. Että laitatte vaan mun nimen. Henri Daniel podcast. Aiemmin se oli kaikki rakastavat Henriä. Henri Daniel itse asiassa. Mut sit mä vaihdoin sen. Koska ajattelin, että se olisi... Mitä jos kaikki ei rakasta Henriä? Eihän sitä ole kurosta. Jos mä oon vihaa... Muuntelen hetken, niin sitten että en mä kyllä rakasta. Mä haluaisin vaan pihaa tätä jälkeen. No, mä ajattelin mun vähän sen nimen, missä on Henri Daniel podcast. Laitetaan sinne linkkiin, ja siis sulla on siellä kans, sulla on muun muassa Joella ollut vielä, niin sun koomikon vielä. Kakkosjakso. Kakkosjakso, joo. Kakkosjakso. Se on myös jakso, mihin mä lopetin sen kuuntelun. En lopettanut. Se haastaa podcast. Mut nyt sä tuut saamaan tosi paljon lisää kuuntelijaa. Joo. Ei kaksi kuuntelijaa. Antti ei ole uudestaan. linkitetään sinne, sitten sinulta löytyy koomikkoprofiili, niin laitetaan sinne. Ja Joelit löytyy myös koomikkoprofiilia, niin siinä on jotain muita paikkoja, minne... Joo, koomikkoprofiili on aika vähän päivitetty varmaan vuoteen, mutta kyllä mä nyt aion taas aktivoitua sen suhteen. Lisäksi mä Twitterissä, mä laitan sinne mun B-luokan jutut. Noniin. Ihan Joel Herman tai sitten twitter.com/coolprof, COOLPROF. YouTubessa on mun klippejä kans, voi katsoa Joel Herman. Ja
tosiaan, jos aihe, mistä puhuttiin tässä, kiinnostaa enemmän ja ette ole vielä nähnyt, niin käykää katsomassa Yle Kioskista toi All Autism Panel-jakso. Facebookista löytyy 10-minuuttinen versio ja YouTubesta 20-minuuttinen. 20-minuuttisessa mä puhun suhteellisestikin sanottuna paljon enemmän, joten mä suosittelen sitä tietysti. Linkitetään noihin kaikkiin. Niin. Joo, pitää katsoa itsekin tuolla. Antti Akonniemellä on podcasti, kuunnelkaa sitä. jos te kuuntelet radiossa, hetkinen, se on vaan sattu ole päällä. Kormilainen on nauhoittanut nyt se radio-ohjelmaa täällä ja sitten mä erehdyin yhdelle vieraalle sanomaan, että nauhoitatte sen podcastin täällä. Jolloin Ville tietenkin kuittasi saman tien, ei Antti, että radio-ohjelma, että sä nauhoitat podcasteja. mä vielä haluan mainita, mulla on seuratkaa Instagramissa nimellä hahaha, very funny Henry Daniel. Montako ha siinä? Kaksi haha, very funny Henry Daniel. Että sulla on, mä sanon nyt hauskoiksi, sulla on viihdyttäviä Insta-storeja. Miten ne ei ole hauskoja? No okei, okay, osa on. Ja sitten mä en ole varma, että saaks näille nauraa näille osa on. No viihdyttäviä. Sä et ole varma, saaks nauraa. Ei, se on semmoista tietynlaista sekoilua. Mikä haha very funny Henry Danielissa on sulle epäselvää? Yleensä kolme hahaa pitää olla, sitten on sellainen, okei, kyllä tässä. Jos on neljä, niin on maaninen, psykoottinen hullu. Hei, tähän on ihan hyvä lopettaa. On, tässä on hyvät sekoilut nyt. Hei, kiitos, että tulitte vieraaksi. Tästä tuli hyvä jakso ja kiitoksia, että tullaan sitten joulun välipäivienä tähän skeidaan. jota omaksi podcastiksi niin kutsun. Ei sen. Älä nyt haupu sitä. Hyvä podcast. Riippuu hyvältä. Mä kuulun jokaisen jakson. Ootko? Kiitos paljon. Siis Vilja Heikin kanssa juttelin, niin hän on kuulemma oppilailleen sanonut, että kuunnelkaa. Niin se oli semmonen, että... Onko oikeesti? Joo. Että kohta tentitään näistä jaksoista. Kuuntele tätä jaksoa. Hei, kiitos paljon ja kuulijoiden kanssa niin palaillaan taas noin viikon päästä lauteille. Ei muuta kuin... Ei nyt voi enää uuden vuoden sanoa, koska tää tulee kuukauden päästä ulos, mutta hyvää helmikuuta 2019. Helmikuuta? Yes. Mä olin vaan tammikuussa. Nähdään lavoilla. Moi. Heippa. Morjens.